Ministerillä kantaa siihen, että nyt me ollaan tässä Keski-Pohjanmaan ja Pohjois-Pohjanmaan rajavyöhykkeellä ja tämmöisellä hienolla hiihtokelillä täällä porukalla. No, on muuten hienoa. Niin onko kantaa siihen, että kun Keski-Pohjanmaalla tietojeni mukaan, mikäli maakunta- ja sote-uudistus toteutuu, niin Keski-Pohjanmaa joutuu säästämään, eli kantaa kortensa kekoon noin 16 miljoonan euron edestä. Niin onko ministerillä tietoa siitä, kuinka paljon tämä vähentää sitten Pohjois-Pohjanmaan julkisen sektorin rahaa, mikäli tämä toteutuu? Mulla ei ole nyt niitä listoja mukana, että miten se, kun kyse on siitä, että kun nyt kuntaverosta otetaan tietty määrä kaikilta pois ja valtio ryhtyy perimään sen, niin se pystytään tekemään siinäkin niin, että kenenkään ihmisen ei verotus tämän touhun takia ei muutu. Ja siihen löytyy meillä vero-osastolla mallit. Ja sitten kun se jaetaan maakunnille se rahaa, niin se oli todella monimutkainen harjoitus, kun se maakuntien valtionosuusjärjestelmä rakennettiin. Ja sinne pohjalle laitettiin Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen mittarit, koska kun se kerran sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämisen ensisijaisesti rahaa, niin silloin se täytyy katsoa, mikä se tarve on. Ja sitten siellä tuli maakuntakohtaisia eroja. Ja ilmeisesti, uskon, että teillä on oikeat tiedot, niin voi olla sitten, että Keski-Pohjanmaalla se asukasta kohti sit on vähän vähemmän kuin tämänhetkiset kuntien valtionavut. Ja siinä on maakuntakohtaisesti aika isoja eroja, että siellä Uudellamaalla se oli muistaakseni plus miinus nolla. Pohjanmaa hävisi yli 200 euroa per asukas. Tuolla kotinurkilla Varsinais-Suomessa se oli miinusta jotakin 560 euroa. Nämä vaihtelee. Itä-Suomessa oli muistaakseni enemmän saamapuolella. Mutta täällä on rannikolla on pidempi ikäistä ja terveempää väkeä, niin se vaikuttaa siihen. Paha juttu. Vähän ylämäkiä. Ja sitten kun kerran mietitään, että se lähtökohta sille rahalle on se, että sillä pystytään pitämään sosiaali- ja terveyspalveluista huolta, niin minusta se on aika loogista silloin, että siihen pohjalle otetaan se väestö, niin kuin terveys ja ikä ja tämä rakenne. Kyllä, kyllä. Onko ministeri tuomassa Keski-Pohjanmaalle ja Pohjois-Pohjanmaalle jotain hyvää sitten, koska mainitsit sitten, että me hävitään aika paljon Suomen mittasuhteissa. No, niin. Olisiko tarjolla jotain herkkua sitten tilalla? Kyllä se on. No tuossa Kokkolassa kiittelivä kovasti tuosta syväväyläratkaisusta. Mä uskon, että se vaikuttaa tänne koko seudulle, että se oli iso asia. Ja kyllä mä sanoisin, että se hyvä, mikä ensisijaisesti tuodaan, on se, että nyt tämä talous on saatu kääntymään ja ihmiset pääsee töihin ja verotuloja kertyy niin valtiolle kuin kunnille. Ja se, vain sitä kautta se hyvinvointi paranee, että ihmisillä on töitä. Et se on minusta se hyvä viesti ja se, mä sanon, että me tehdään kaikkemme, että se kasvu pysyy yllä. Että ei tämä käy niin, että meidän talous nyt kasvaa ja sitten tullaan lehmä häntä alas. Ja vielä yksi on se, että nyt näyttää siltä, että voidaan ensi vuonna saada jo velanotto kokonaan seis. Ja sehän on se, että saadaan säästöä myöskin sen pahan päivän varalle, kun se tulee kuitenkin aina. Että nyt hymyilyttää, mutta sitten taas vähän ajan päästä, niin suhdanne on vähän toiseen suuntaan. Mutta täällä on niin hyviä ihmisiä ja hyviä firmoja, että kyllä täällä pärjätään. No ainahan Keski-Pohjanmaalla. Ja Pohjois-Pohjanmaalla. Tässä kun mainitsit tuon sisäministerikuvion, niin ihan lyhyesti, koska ihmisiä kiinnostaa tänä päivänä hyvin puhuttava aihe, eli tämä venäläisen diplomaatin kuvio, ihan kysyisin ministeriltä tätä mielipidettä, että nyt kun Suomi karkottaa venäläisen diplomaatin, joka ilmeisesti kuitenkaan henkilökohtaisesti ei ole ollut vastuussa yhtään mistään rikoksesta, kansalaiset on kovasti ollut uteliaita, että minkä takia sitten kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneet turvapaikkahakijat, heitä ei voi karkottaa, mutta venäläinen diplomaatti voidaan karkottaa. Niin tähän varmaankin jonkinnäköistä selvitystä, koska suomalainen kuitenkin osaa lukea, niin tämä on vähän vaikea ymmärtää täällä maaseudulla varsinkin. Diplomaatti lähtee omiin jaloon. Joo, ja se diplomatiassa on omat pelisääntönsä ja niitä kunnioitetaan tämmöisen vähän hässäkänkin keskellä. Ja silloin jos tämmöinen päätös tehdään, niin niitä on tavattu kunnioittaa. Se vaatii sen. Myöskin sen yhteistyöhalun siltä toiselta puolelta, niin hullulta kuin se kuulostaakin. No mitä tulee turvapaikkapäätöksiin? Meillä on muistaakseni 12 000 nyt kielteisen turvapaikkapäätöksen saanutta, ja iso osa heistä on valittanut siitä hallinto-oikeuksiin. Mutta meillä on myöskin nyt jo tuhansissa kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneista, jotka poistetaan maasta. Joko vapaaehtoisesti tai sitten on näiden pakkopalautusten kautta. Sitä työtä tehdään koko ajan, mutta ongelma on lupaus. Mä en tiedä, näin tehdään koko ajan, mutta se mikä on ongelma on tällä hetkellä se, että
että esimerkiksi Irak, niin se ei ota vielä pakolla palautettavia tai noista vapaaehtoisesti, että se onnistuu, ja se on aikamoinen haaste, mutta siinä sekä sisäministeri että ulkoministeri on käynyt näitä keskusteluja koko ajan. Irakissa turvallisuustilanne on parantunut ja nyt Bagdadin alueella huomattavasti ISIS on siellä lyöty, niin siellä ne olosuhteet rupeaa paranemaan, niin tämä tilanne muuttuu. Ministeri joutuu vastaamaan näihin kysymyksiin niin usein, että ihan lyhyesti vielä tästä. Varmaan tuttuja miehiä on Petri Knape ja Pasi Kostamovaara. Kyllä, sisäministeriön ajalta, eli Rajavartiolaitoksen kenraali ja sitten sisäasiainministeriön poliisiylijohtaja. Kyllä, Petri kyllä. Knape. Kyllä. Olin tuossa eduskunnassa vuosi sitten seminaarissa, jossa kyseiset herrat miehet nimenomaan tästä asiasta puhuivat ja vähän valaisivat sitten. Joo. Sitten, että mitä tähän maahan on saapunut ja niin poispäin, mutta molemmat vähän oli kaipailu siinä vaiheessa, kun oli muistan ministerin hienon puhelun, että eikö siellä minkäännäköistä puomia olisi, että saataisiin asiaa rauhoittumaan, mutta joka oli mielestäni kyllä hieno sarkastinen kommentti, niin. mutta hyvä sinällään, niin molemmat kaverit oli vähän kaipailu sitä, että Rajavartiolaitoshan on sisäasiainministeriön alainen, kyllä. joka haluaa sieltä sitten nämä päätökset, miten tehdään, ja sitten taas sisäministeriö on vähän niin kuin ministerin salkussa. Kyllä. Ja molemmat herrasmiehet oli vähän kaipailu sitä päätöstä Rajavartiolaitos sisäministeriöltä ja sitten taas poliisin ylijohto ministeriltä, niin missä vaiheessa se ajatus tuli siihen, että kun mainitsitte julkisuudessa, että EU ei salli sitä, mutta jälkeenpäin sitten kuitenkin tiedettiin, että EU salli sen. Se oli yksiselitteinen virkavalmistelusta annettu kanta, kyllä, okay. että EU-sisärajaa ei voi sulkea. Joo. Jos me oltaisiin aloitettu silloin 15 vuonna ne sisärajatarkastukset, niin se ei olisi poistanut yhtään hakemusta, koska jos siellä on se rajamies, niin turvapaikanhakija tulee ja pyytää turvapaikkaa, ja silloin Suomi on velvollinen hänen asiansa tutkimaan. Se olisi muuttanut sitä tilannetta, mutta se oli tähän, mitä kysyit, niin se oli yksiselitteinen virka. Joo. Valmistelusta tullut virkavastuulla annettu näkemys. Sen mukaan toimitaan. Ei poliitikot ei voi ohittaa virkavastuulla. Semmoinen tapaus.